No mitä vittu, tuli jo tunnelista varoittaa. Jaa. Joo. Sillä on aimbotti. Toinen penkki. Nelis. Nyt jälle. Mä varaan. Ai. Hei. Sortti. Hajotetaan niitä hetki. Alamessa A. Ei vittu, mä otin! Noin! Noni. Mitä vittua? Ok. Nice. Kuodi vika avikko. Nice! Нормально, пожалуйста, отыграть. Yeah, of course, it's first. Nice. Nice.